Silloin kun mun isä kuoli, niin mä sain valita virren sinne hautajaisiin. Ja kun mä muistan mun isäni, kun hän oli sinne iloinen ja aina tyytyväinen elämänsä, niin mä valitsin virren 341, eli tämä kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta. Ja ihan saman virren mä valitsin tuonne mun äidin hautajaisiin, kun hän oli ihan sama asenne, että hän oli iloinen ja hän oli tyytyväinen elämänsä ja olkoon sitten miten vaan oli tapahtunut. Ja mä oon sitä tosi paljon tykännyt siitä virrestä ja mä oon sitä miettinyt ja vuosien varrella niin kun huomannut, että se on yksi sellainen, joka vaikuttaa minuun tosi paljon tämä virsi. Siinä kiitetään kaikesta. Siinä kiitetään hyvistä asioista ja huonoista asioista. Ja mun elämällä, kun mäkin on näin pitkälle elänyt, niin olen huomannut, että mulla on myös syytä kiittää kaikesta. Vaikka on ollut huonoja asioita ja ikäviä asioita, niin silti Herra on aina tiennyt, miten hän sen hoitaa. Ja mä oon ollut kiitollinen Herralle siitä, että mun ei tarvitse niin kuin miettiä asioita. Mä voin jättää ne kaikki Jeesukselle. Ja kaikista, niin kuin, siinä on niin ihanasti siinä virrestä, kiitos kirkkahista keväisistä päivistä ja kiitos myöskin raskehista syksyn päivistä. Ja kaikesta niin kuin voi kiittää, vaikka tuntuu huonolta ja pahalta, niin siitä kiitän, että Jeesus tietää, miten hän tekee mun elämässä ja miten hän hoitaa ne ikävät asiat. Et se on mun sellainen virsi, joka aina vuosien varrella on noussut niin kuin pintaan, kun on miettinyt näitä asioita. Ja siinä lopuksi sanotaan siinä virressä, että kaikesta oi Herra sulle annan ikikiitoksen. Ja samalla lailla mäkin sanon, kiitän Herraa jokaisesta päivästä, mitä mulla on ollut ja myöskin tulevaisuudessa, mitä tulee. Niin olen kiitollinen ja olen turvallinen Jeesuksen käsissä. Kiitos, että